Moi vaan kaikki, se on Mika. Tuli niin monta kyselyä siitä, että miten mä nuo kuvat on käsitellyt. Niin mä ajattelin nyt tässä näyttää sitten tällaisen yhden kuvan, miten mä oon sen tehnyt. Ja noin suunnilleen. Eihän mä nyt ikinä tee ihan identtisiä kuvia mistään. Mut ihan ekana lähdetään Lightroomissa ja aletaan säätelemään vähän arvoja. Eli perinteinen highlightsia vähän alaspäin ja shadowta vähän ylöspäin. Mutta vähän kumminkin saa jäädä valoa sinne, missä valo on ollut. Sen jälkeen mä muutan täältä White Balancen flashille, kerta salmuja käytettiin. Ja se saattaa tehdä joistain paikoista tällaisia purppuraisia. Siellä mä näytän vinkin myöhemmin, miten sen saa muutettua. Sitten mä lähden, menen tätä vähän eteenpäin. Mä laitan pikkasen exposurea lisää yhden stopin verran. Sitten mä tiputan vielä vähän highlightsia. Whitesia ja blacksia mä en laita mitään enkä kontrastin kertaa. Mä saadaan tästä kontrastia hieman. Ja jos mä käyttäisin tätä kontrastia ja näitä kontrasteja ja tätä, niin periaatteessa mä laittaisin sitten kolminkertaisen kontrastin tähän kuvaan. Se ei ole kauhean hyvä juttu. Okei. Seuraavana mä lähden tänne päin ja pompin alas asti. Tää on sharpening sen mä verran nolliin. Remove chroma key operation ja Enable Profile Correction. Sen jälkeen mä menen tänne, vaihdan täältä kamera portrait. Ja nyt täältä pitäisi aika lailla kaikki ylimääräinen purppura hävitä, mutta sitä saattaa johonkin vähän jäädä, niin tällä sliderilla pystyy säätämään, että minne suuntaan se purppura vaikuttaa. Laitan siihen plus ykkösen. Jos siellä nyt vielä jotain jää, niin totta kai me voidaan sitten täältä ottaa tää ja poistaa vaikka koko purppura näkyvistä. Eikä siellä sitä ilmeisesti enää paljon. Nyt kun mä oon tehnyt tän, niin mä siirrän tän kuvan Photoshopiin. Odotellaan hetki. Niin aukeas. Sen jälkeen mä menen takas Lightroomiin. Zoomaan ton ton fillillä. Ton suht lähelle tätä. Mä menen Clarityyn ja nostan Clarityä aika radikaalisti. Ja exporttaan sen Photoshopiin. No. Nyt mä voin tämän palauttaa takas nolliin ja sulkea Lightroom. Meillä on nämä kaksi kuvaa tää Lightroomissa, niin mä otan tän, missä on Clarity ja siirrän sen tän ei-Clarity-kuvan päälle. Piti painaa shifti pohjaan, niin se menee täysin samaan kohtaan. Noin. Eli ilman ja Clarityn kanssa. Mä laitan Clarity. Mä tiedän, että mä olisin voinut tehdä tämän Photoshopissa, mutta mä en ole tottunut tekemään tällainen, niin pitää sitä lähteä muuttelemaan. Tuohon mä laitan nyt Orange. Okei. Ja tähän näyttää tällaisella Clarityllä aika rujolta kuvalta, niin mä heitän tuolle Clarityllä maskin, pidän altin pohjassa, jolloin se tummentaa kaiken ja tämän jälkeen periaatteessa me joudutaan itse valittamaan, minne alueelle me halutaan sen Clarityn vaikuttava.
Mä otan pushin. Ja pushaitsia. Painan D:tä, jolloin se pistää default värit. Ja X:llä se vaihtelee värin. Tai palettia. Sitten mä lähden ihan ekana tiputtaa opasityö tuohon 50 paikkeille. No, hailen täältä vähän klarityö tällä alueella. Samoin tänne. Kasvoille mä en anna klarityö ollenkaan. Tälle jauholle monen klarityö, kerta se näytti ihan kivalta siinä. Jauholle voi antaa melkein 100% klarityön, se toimii siinä yhtä hyvin kuin toimii. Ja sen jälkeen voisin ruveta pentuulilla maskoin tätä kaveria pois tästä kuvasta, että mä pystyisin helpommin Applein kaikki filterit sun muut. En mä nyt tässä vaiheessa lähde sitä tekemään. Teen vaan tästä tällaisen videon. Eli sen jälkeen mä noin kaksi tasoa. Pitäisköhän vähän laskea. Ehkä 7-10-7-5 mä nyt sen laskin. Sen jälkeen mä merkitän ne yhteen kontrolleille. Koska en mä sitä originaalia enää tarvitse. Okei. Sitten mä lähden yleensä tähän hakeen tähän värisävyä. Mä menen nykyään aika usein tänne Color Lookupiin eli LUTiin. Ja valitsen täältä ensimmäisenä Drop Rules. Eli se pudottaa sinisiä. Se toimii joissain kuvissa tällaisenään ihan hitoihin, niin kuin tässäkin nyt. Mä heitän sen soft lightille, jolloin se periaatteessa nyt lisää sitä sinistä. Ja vähän tiputan opacityä tonne parinkympiin paikkeille. Ja noin tää vähän muuttuu sinisemmäksi. Sen jälkeen mä menen uudestaan Color LUTiin ja otan Futuristic Bleak. Nämä kaksi toimii toistensa kanssa ihan normaalina tilanakin, niin tosi kivasti. Olen joskus käyttänyt aiemmin. Mutta mennään nyt tämän mukaan. Tämä muutan color modeen ja sinne tiputan opacityä. Around 50, eli 50 paikkeille. Näyttää hyvältä. Sen jälkeen mä painan Shift pohjassa nämä molemmat tasot ja painan Ctrl ja G. Ja tämän jälkeen mä annan niille maski. Mä vaihdan brushin väriä X:llä. Opasin tuon 50, niin mä voin vähän palauttaa tähän tätä ihan oikeita väriä. Ups. Noin ikään. Sen jälkeen mä tutkin vähän miltä se näyttää. Mennään ja painetaan Ctrl Shift Alt ja E, jolloin se merkittää kaikki näkyvät yhdeksi. Noin mä voin ottaa pois päältä. Sitten mennään Filter, Nick Collection, Color FX Pro. Ja tämän kanssa on sillain, että mä pystyn tää Color FX Pro laittamaan useita
efektejä päälle ja näyttää mihin päin ne vaikuttaa, mutta mä en yleensä toimi sillä lailla, koska mä tykkään sillä lailla, että mä laitan yhden efektin ja sitten mä voin tarvittaessa sitä tuo kuvan puolella säätää yksistään, ettei käy niin, että menee se kaikki pois päältä. Okei, ensimmäisenä mä menen Bleach Bypassiin. Local kontrastia mä tiputan tuohon 20 paikkeille, kontrastia 30 paikkeille, saturation takas nollaan. Ja brightnessia vähän alaspäin. Ei liikaa, ihan 1% miinusta riittää. Tuo vähän kontrastia pois. Ups. Se suunta. Olisikohan tossa aika hyvä. Ja sitten odotellaan, että se applii ton filterin. Ja tässä sori kestää hetki, kertaa tää kuva on 7600 kertaa jotain, niin tää vaatii jo vähän tehoa. Mä sulin ton toisen kuvan taustalta. Okei, nyt me saatiin tähän kuvaan tää Bleach Bypass päälle. Annan sille maskin alt-pohjassa, jolloin se antaa mustana eli ei näkyvänä maskin. Sen jälkeen mä vähän painan plussin kokoa. Tähän tänne. Ja taas mä olen vähän piirtänyt tänne varjoalueille tatuointeihin näkyy Bleach Bypassia. Sen jälkeen voidaan zoomata vähän lähemmäs, pienentää tätä. Tuohonkin vähän sitä. Tää nimenomaan tää Bleach Bypass, niin annetaan tummiin alueisiin. Eli korostetaan niitä tummia värejä. Sitten hiuksille. Tuolla on tullut näköjään jotain off-sync-sydeemiä. Ja luulen, että mä annan tätä Bleach Bypassia vähän tänne jauhollekin kerta. Se korostaa tummia alueita siitä, niin se näyttää vähän vielä enemmän savumaiselta. Ja nyt mä lyön tässä vaiheessa uuden layerin, otan Healing Brushin ja poistelen vähän tällaisia ylimääräisiä lenteleviä isoja kokkareita. Ja huomioon niin helposti. Ja täällä niitä on jo vähän enemmän, että katsotaan kun onnistuuko. Ja tota mä en taida saada millään. No lähti aika hyvin. Saisinko mä nää lopukki? Ei. Joten mä joudun turvautumaan Clone-tuuliin. Vähän kloonailen tätä pilveä tänne.
Noita mä en lähde tuolta kyllä poistaa. Ne on sen verran alakulmassa, että ne katoo sieltä kyllä. No. Eli nyt me saatiin muutettua tätä kuvaa. Tuon verran. Mä taidan tonne antaa vähän clone stampia. Tulee muuten typerän näköisiä reikiä tänne. Ja tää menee nyt niin paljon tää kama tästä alaspäin, että mä teen uuden tason tän brussin. Ja mulla on tää tällainen yhden ostetun actionin mukana tullut räjähdys brussi. Tämä voin käyttää tässä hyväkseni. Toki teillä tätä ei ole, mutta siis minulla. Taas tuota vielä tota lisää. Ja noin. Taisikö vielä vähän lisätä? Mä pistän vähän kirkkaammalla valkoisella. Sitten mä lyön maskin tälle ja vaihdan taas takas tavalliseen brussiin. Painan D:tä, että se vetää defaultiksi ja vaihdan mustaksi. Poistelen ylimääräiset. Noin. Sirpaleet. Että se näyttäisi vähän aeromuolta, niin mun tarvitsee applyä tää maski. Sitten mä duplikoin tän. Meen filtteriin, blur, motion blur. Yritän katsoa saman suunnan noitten muitten kanssa vähän lyhyempi. Koska siinä näyttää olevan vähän synkkisalman tuomaa lurria, niin mä sitä tässä vähän yritän niinku jäljitellä. Niinku tolla. No. Sen jälkeen mä valitsen kaikki tasot, painan Ctrl ja G, jolloin tulee crop ja Ctrl Alt Shift ja E, jolloin se tekee uuden tason. Kun mä mietin, niin seuraavaksi meidän pitäisi lähteä Dodge and Burn. Eli mulla on tää Dodge and Burn valmiina ja mä teen kaksi leiriä. Tuohon mä laitan Shadows. Ja tuohon mä laitan Eye Lights. Koska mä oon tottunut tänkin tekemään eri tasoille. Koska silloin on enemmän vapauksia säätää, miten varjot näkyy ja miten highlightit näkyy, eikä ne vaikuta yhdessä toisiinsa, toisessa yhteensä. Okei. Sitten mennään varjotasolle. Musta brussi. Hyvin kevyt opasit, joku 20. Vähän näitä varjokohtia ehostetaan vielä entisestään. Tietenkin tatuointeja. Tossa on hyvä varjo. No, mä pistän tonnekin vähän mustaa. Tossakin on hyvä varjo. Tuo
Kainalo on vähän. Sen jälkeen mennään tänne, kädän puolelle tonne, vähän tonne. Eli periaatteessa tässä mennään samoja alueita kuin sillä Beach Bypassilla, mutta... Vähän kiertää liikaa tuolta, mutta... Vähän koitan heel brushilla saada. Tää on merkkejä siitä, että paino on äkillisesti muuttunut. Kuten naiset varmaan tietää, jos on ollut raskaana, en mä saa sitä fiksun näköisesti. Se menee ihan pikselimössäksi. Joten jätetään. Eihän se sieltä nyt kauheasti näy. Ehkä mun pitää koittaa sille sittenkin tehdä. Otetaan plussia sitten tosta tollanen. Ihosämplä tän otetaan. Ja se oli vielä jotain jäänyt. Otetaan color. Tietenkin opasityö pitää vähän nostaa. Koitetaan nyt, jos saisi siihen vaikka clone stampilla jotain. Tässä kannattaa varoa samaa mitä monessa muuskin tapauksessa, kun käyttää clone stampia. Toi tekstuuri alkaa hyvin äkkiä toistaa itsensä, mikä ei ole hyvän näköistä. Saisinko tuohon vähän pehmeämmän reunan. Ja kyllä sinne saada nyt vähän tota väriä. No. Se nyt toimi vähän parempi. Vähän siihen jää kyllä ikävä reuna. Mä laitan tolle maskia ja vähän... Sen jälkeen meillä on vuorossa highlightsit. Painan taas D-tä ja X-llä valkoisella. Ja tosiaan se minkä takia mä käytän
highlightsin tätä 50% harmaata soft light layerillä ja brussailen mustalla ja valkoisella, johtuu siitä, että jos mulla tulee väärään kohtaan vaikka highlight tällä, niin tällä jossain väärässä kohtaa, niin tota Dodge and Burnilla, kun mä lähden sitä vetään takaisinpäin, niin se on rupeaa menettämään pikseleistä laatua, mutta tässä mä pystyn 50% harmaalla palauttamaan sen, mistä on lähdetty. Joten tässä pystyy vähän enemmän antaa itselleen armoa. Armoa. Sen jälkeen tollaan ja lähdetään korostamaan näitä kirkkaita kohtia ihan pikkusen. Pistetään opasetti taas sinne 20. Noin. Kirkasta lisää. Okei, tonnekin on tullut vähän salmasakkaa. Minkäs tää kuva näin on onnistunut menee? Sitten kun katsotaan ilman highlightteja ja ilman shadowta ja ilman molempia. Okei, sitten mä otan vielä tällä highlightilla, mä vähän vetän kohtia tästä meidän savusta, ei kun jauhoista korostan. Menen shadown puolelle ja vähän annan shadowta tollasiin kohtiin, missä näyttää olevan tummaa, niin tota se vähän hajottaa tätä tuntua tästä vielä enemmän. No. Okei. Nyt mä merkitän nää taas, ei kun kroppaan nää taas ja painan Ctrl Alt Shift E:tä. Ja mä käytän tätä tapaa sen takia, että periaatteessa tämä on yhä edelleen non-destructive tapa tehdä kuvia. Paitsi että toi ensimmäinen kuva me merkitettiin yhteen, niin siltä osin se ei ole enää. Okei. Seuraavaksi me hypätään taas filtteriin, mennään Nik Collection ja Color FX Pro 4. Tällä kertaa me haetaan täältä Low Key -efekti, jolle me annetaan pientä säätöä täällä. Ja standard low keyta vähän vähemmän, dynamista low keyta vähän enemmän. Sen jälkeen vähän valkoisia palautetaan, kontrastia reippaasti tiputetaan se 6-5. Onko vähän vielä standard? Ei niinpä. Sitten dynaamista loukii tää. Joo.
Ja tosiaan nyt kun näihin Fotarin videoihin voi ottaa ton Nick Collectioninkin mukaan, kun se on ilmainen softa, niin kaikki pystyy sitä käyttämään. Niin se on ihan hyvä kerta. Mä oon sitä jo aika pitkään käyttänyt, enkä oo viittinyt sen takia kauheasti tehdä videoita, koska se oli silloin maksu $190 noin suunnilleen, niin sitä ei välttämättä kaikilla ollut, ja se olisi ollut tyhmää tehdä videoita, mihin kaikki ei pysty edes tekemään kaikki. Okei, nyt se tuli sieltä, mä tiputan ton efektin 50%. Annan olla sen siinä. Crowpaan. Control. Alt Shift. Tämän jälkeen mä menen käymään Filterys ja Defines. Eli otan vaan vähän pehmennystä tälle kuvalle. Näköjään tuo silmässä on kans jotain synkkausefektiä. Tarvitsee katsoa sitä sitten. Ja painan OK:ta vaan. Ei tässä pitäisi kauheasti olla noisee kertatana, mutta iso oli kanssa 125:sella, että aika minimaalisessa pitäisi olla noise. Sitten annan tälle vielä lutin, kun mä muistan mikä se nyt oli. Crisp Winteri. Ja muutan sen koloriin ja tiputan sitä alaspäin parinkymmentä prosenttiin, ehkä 2-5. Ja otan brussin ja otan sitä väriä täältä NS-varjojen puolelta pois. Eli se esittää nyt sitä, että takana oleva valo olisi ollut vähän niin kuin sinertävä. Noinkin. Eli sitä ei tarvitse jättää kuin noihin haukkari highlight kohtiin ja tuonne alaselkään ja tuonne. Se tekee työnsä siinä. Sitten sen jälkeen mä merkitän nämä kaikki yhteen, koska mulla rupeaa kuvan koko kasvaa ihan järjettömäksi. Se hidastaa taas käsittelyä. Ei ole pakko tehdä näin. Ja mä teen tässä vaiheessa ton sommittelun 9x16. That's my way. Okei, mennään sittenkin 10. Ei osu ihan. Pitäisikö olla tuo inanen lisää tilaa noin. Jos teille käy Fotaris kroppauksen jälkeen silloin, että tänne jää näkyviin transparentteja, niin ottakaa tää Select-tuuli. Se tekee tosta tollanen sopiva soiro, Ctrl-T, ja venytätte sen vaan vähän tänne. Yleensä se toimii ja peittää sen tarpeellisen. Eikä sitä nytkään sieltä kauempaa huomaa. Selvä. Sitten otan Duplicate Layerin. Muutan sen mustavalkoiseksi. Kirkastan vähän vartaloa. Merkitän noin yhteen. Teen tässä duplicatein. Piilotan ylemmän duplicatein ja otan alemman tason meidän filter. Other High Pass Filter. Ja mä nostan johonkin tonne 100 paikkeille. Ja kuten te näette, niin tässä vaiheessa tulisi hyvin näkyviin nämä jauhojen tekstuuri. Mutta mä menen silti vielä Blur Filterin kautta käyseen blurria ja annetaan sille joku 30 on ihan hyvä. Sen jälkeen muutetaan se soft lightiksi ja katsotaan miltä se näyttää.
Tää. Ja Zoom lakkas toimimasta Altin kanssa. Mä otan brussin. Mä nyt lakkas toimimasta pikanäppäimä kokonaan. Sitten toi 50 pinnaa. Onko mulla brussi? Ei. Sitten mä otan kasvoilta vähän pois tuota pehmennystä. Sen jälkeen mä valitsen tän ylemmän mustavalkoisen, pistän sen aktiiviseksi meidän filtteriin. High pass. Nyt mä tiputan tän johonkin kutosen paikkeelle ja heitän sen suoraan overlayksi. Eli se tuo vähän niinku kirkkautta, ei kun terävyyttä kuvaan takas, kun toi äskeinen taso sitä vei, niin tää vähän niinku palauttaa. Mut se äskeisen tason tarkoitus oli tuoda tähän vähän lisää highlightteja ja varjoja. Ja nyt kun mä katson tätä, mä mietin, että tarttisko tää vie jotain. Mä en tiedä, mun mielestä tää on ihan kiva talvinen tunnelma. Jos me tehdään tästä näin ja nostetaan tuota vähän ylöspäin. Noin. En mä tiedä onnistuuko tää, mutta koitetaan. Noin. Ei onnistu tollain. Tätä. Ctrl T. Otetaan tosta kohdasta. Kontrolli tuli väärinpäin toi maski. No. Tätä ei pitänyt tulla näkyä. Okei, mä voisin tälle vielä tehdä ton pienen skaalauksen ylöspäin. Yks meni jo pilalle. Eli skaalaus ylöspäin. Miten se tuolla? Tästähän oli niinku kaikessa helppoudessaan, miten tää onnistuu. Ja toivottavasti tästä on jollekin apua. Ja jos tykkäsitte, toivottavasti tykkäsitte, niin painakaa like, share, subscribe. Niin mä pystyn tekemään näitä lisää, kun mä tiedän, että tykkäätte. Te rakastatte näitä. Cause I'm such a nice guy. Ei mitään. Hyvää päivänjatkoa itse kullekin. Kiitos. Kuulemiin.